Burpee tai burpee on tämmöinen tosi hyvä kehonpainoharjoitus, jossa on oikeastaan koko vartalon lihakset käytössä. Ja tässä nousee syke tosi äkkiä. Että tätä ei tarvitse tehdä, kun minuutin ajan niin on syke jo tosi korkealla. Ja tästä voi tehdä vähän erilaisia variaatioita, mutta ihan perusperiaate on se, että ensin laskeuduttaan kyykkyyn, silleen että kädet tulee lattiaan, siitä sitten mahalleen, sitten hypätään takaisin kyykkyyn ja sitten vielä hyppy kattoa kohti, eli siinä on 11. Ja tätä voi tehdä semmoisella tahilla kun haluat, että voi olla rauhallisempi tahti tai sitten nopeampi tahti, jos haluat tosiaan nostaa sykettä. Tämä voi toimia tosi hyvänä oheisharjoituksena jonkun kamppailulajin tukena tai sitten ihan omana harjoituksena, että pelkästään tällä yhdellä liikkeellä voi tehdä jo koko treenin, että tätä voi tehdä vaikka sille intervallityylisesti, että teet puoli minuuttia tai minuutin, sitten tauko ja hetken päästä toinen setti, vaikka 3-4 kertaa, niin siinä on tosi hyvä sykkeennostotreeni. Ja kuten huomataan, niin tässä rupeaa mulla jo aika äkkiä hapottamaan tämä liike, että kannattaa laittaa tämmöinen testiin. Jaksaa.